Osaatko sä avata sen? Kuka vittu tää homo? Kuka vittu toi? Kuka vittu tää? Me kotios. Täällä vaan. RC Dab. Mitä me tehdään? Aletaan asettelemaan paloja, että saadaan kuvattua videota. Niin, mut mitä me tehdään tässä videossa, Arsi? Meikataan minut. Arsi, sama däpää. Viis kautta viis, mulla on hyttysen pistoja ja 6/5. Arsi, niitä kuoriaisten koteloita. On. Huhhuh. Tiedätkö sä, että täällä on harvinaisia kuoriaisia sun kämpässä? Siinä. Kattokaa nyt. Herkku ja herkku. Mulla tää GoPro oma akku on paskani, niin mä vaan teippasin tän lisää, kun tähän kiinni. Nyt tää on 5/5. Onks siinä akkua? Käynnistyykö? Vittu. Arsi, vituttaako sun elämänpäätökset? Vähän, välillä. Tässä on kaikista parasta, että suostuit tähän vielä ilmaiseksi. Ja mä otan sun veroraa, kun mä oon Yle-partneri. Kato ylöspäin. Ylöspäin. Eikö silmillä? Nyt on vehnäjauhot naamassa. Onko vehnäjauho? Se on jotain muuta. Pirit tuli. Mua alkaa pelottaa jo. Minä en pidä tästä. Niin, semmoista se on. Tiesitkö, Arsi, että Hitler hävisi toisen maailmansodan, koska se oli alle 180 senttimetriä pitkä? Pätkä. Tiesitkö, että Hitler elää vielä, koska koskaan sen ruumista ei löydetty? Mm-hmm. Miten näitä ajeta? Oho, se oli alaripsi. Ne mä otin mun luomesta kiinni. En mä osaa. Mm-hmm. Musta tulee kaunis. Tää kutittaa. Panisin. Arsi, tiesitkö, että Pornhub maksaa 10-kertaiset AdSenset YouTubeen verrattuna ja homopornonäyttelijät saa tyyliin joku 4 kertaa enemmän palkkaa kuin hetero? Mennään sinne tekemään videoita. Se on liian pienellä. Vitu rubi. Onks tää nyt se rubi Suicide Boysilta? Hiuksi on vähän paremmin. Arsi, hymyile kameralle. Sitten odotamme, että saamme kysymyksiä. Suomalaista mieskauneutta. Oh. Ei kun naiskauneutta, sori. Tunnetko olosi? Tunnetko olosi kauniiksi? Onks tää nyt tää venäläinen katuhuora? Nyt venäläinen katuhuora kylpee mun kanssa puolijalkaa Korean mäessä. Niin, rakas Arsiina. Nyt ruvetaan... Tänne on tullut... Mitä tässä on 14 minuuttia mennyt? Täällä on näitä kysymyksiä jonkin verran. Oletko homo? En. Onko se niin? Mä tykkään, kun se on se, eikä hän. Sä oot vaan joku vitu olento. Mä loukkaannuin. Vitun tissieläimme keittiöä. Onko Jusulla pieni? Ei, se on ainakin tämmönen. Jostain tosta. Minun huorassani on vika. Ootko polttanut dänkkiä mun mummonkaan? MP Pepe. Pepe on eläin. Se on lintu, papukaija. Tää on fakta. Joo. Kuinka pitkään olette ollut yhdessä ja mikä on Jusun paras Pokemon? Ollaan oltu joku 5 kuukautta nyt teijä. Varmaan Pikachu. Mäkin et pelannut mitään Pokemonia. Ei haittaa, en mäkään. Missä luulet olevasi 10 vuoden päästä? Jusun kanssa jossain ulkomailla ja jotain. Onko tullut paljon munaa Jusulta? On. Nyt oli 5/5 ehdottomasti. Siitä ei ole yhtään puute. Wasabi kysyy, who this cute little lesbian and how tight is her pussy? Tän nimi on Arsiina ja ihan vitu. Poltatko pilveä? En. Sehän on laito huume, eihän semmosia saa tehdä. Niin. Hmm.